Syyskuun 11. päivä. Voinko pyytää Jumalan varjelusta? Joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtiaan varjossa yöpyy, se sanoo: Herra on minun turvani ja linnani. Psalmi 91, ensimmäinen ja toinen jae. On mahdollista, että olemme röyhkeitä pyytäessämme Jumalaa varjelemaan meitä. Yllä oleva psalmi muistuttaa meitä kiusauksista, johon paholainen vei Jeesuksen vaatiessaan Jeesusta heittäytymään temppelin harjalta. Jumalan enkelit hän suojelivat Jeesusta. Jakeet 11 ja 12 ovat kuitenkin olleet harkitsematonta, tarpeetonta ja Jumalan tahdon vastaista toimia näin. Sen vuoksi Jeesus kieltäytyi aivan samoin: minäkin olen röyhkeä ja pyydän Jumalaa varjelemaan sairauksilta, vaikka samanaikaisesti laiminlyön terveyttäni vaalimisen. Yhtä väärin on pyytää Jumalaa varjelusta hengellisiltä taisteluilta, jos on vielä aikaa. Herran edessä tai laiminlyönnin uskovien yhteyden tai en ota huomiota hengellisen sodankäynnin periaatteisiin. En voi myöskään vaihtaa työpaikkaani olettaen, että Jumala kyllä huolehtii, ellei hän hyvin selvästi johdattanut minua. Lisäksi minun on kysyttävä neuvoa kokeneimmilta uskovilta, eikä vain luotettava omiin tunteisiini. Voimme pyytää Jumalan varjelusta uskossa luottaen mielinmäärin vain, jos elämme Jumalan tahdossa. Se puolestaan vaatii tiettyjä toimenpiteitä, asenteita meidän puoleltamme, uskollisuutta, tuntemista, anomista. Uskollisuus merkitsee sydämen kiinnittämistä toiseen henkilöön niin, että mikään ei voi rikkoa näiden kahden henkilön välistä rakkauden sidettä. Jumalan nimen tunteminen merkitsee hänen luonteensa tuntemista. Psalmi 91 on täynnä hyödyllistä mielikuvia ja kuvauksia Jumalasta. Hän on esimerkiksi korkein, koska olemme hänen suojassaan. Ja yksi, voimme hänen kanssaan katsoa ongelmiamme ikään kuin ylhäältä päin. Ennen kaikkea Jumala kuitenkin odottaa sanomisiamme ja anomistamme. Hän ei pelkästään ryntää pelastamaan meitä automaattisesti, ja jos hän tekisi niin, pitäisimme häntä pian itsestäänselvyytenä. Ja toisin pitäminen itsestäänselvyytenä tietää kaikissa suhteissa loppuun ja alkuun. Mietiskele tässä psalmissa Jumalan yhteydessä nimityksiä ja luonteen kuvauksia. Mieti myös sitä, miten ne auttavat sinua. Isä, auta minua ymmärtämään paremmin, mitä sinun suojassasi istuminen ja sinun varjossasi yöpyminen merkitsee.